Hyvä Johanna. Just näin, ei haittaa vaikka sillä on kovinkin loiva se väistö. Näin. Kunhan se tekee. No ja niin mä säilytän ohjastuntuma. Kyynärpäät on siellä kylissä kiinni ja nyrkit pystyssä. Hyvä, näin. Hyvä Niina. Ja sitten taas vain suoristat ja kiität niin, että ettei niinku liian pitkää pätkää, ettei hermostu. Oi ja taas Niina, jarru ja sivulle, jarru ja sivulle. Pikkasen voit auttaa sillä raipalla, annat muutaman huomion sinne takajalalle. Oi Niina, saa olla vähän jyrkempää väistöä. Oi ja Irma mieti, jarru sivulle, jarru sivulle. Niin että se nipakissa saisi tulla ihan vähän jyrkemmässä väistössä. Nyt on Anna tosi pienet takajalat siellä. Sun täytyy päästä vähän kauemmas seinästä, kun se ei oikein... Hyvä. Oikein. No nyt se rupes nostelemaan niitä jalkoja. Ei ole enää semmoista, että se vähän laahaa niitä perässä, vaan nyt siellä on ihan poljentaa. Hyvä Anna. Onpas oikein kireet askeleet näin päin. Se ei vaan niin lisää poikitusta ja ristiastuntaa sinne. No ja Irina, muista, että sä on liian lähellä seinään, koska sitten se käy just vähän päinvastoin, että se Roosa lähteekin karkuun sieltä seinältä. Oi, jarru ja sivulle. Hyvä! Tosi hieno sanalle. Se on niinku jotenkin niin kittana se väistö. Et se niinku lähtee hyppimään vaan sit semmosia niinku loikkia. Oi ja Niina vaan pyydät. Hyvä. Oikein. Lähdetään täältä Irmasta alkaen sit viimeistä kierrosta, jos menee hyvin. Ja nyt Irma oikein napakka keskivartalo. Vasen ohja jarruttaa oikea pohja. Käytä vähän raippa-apuna. Pikkasen kosket raipalla sinne. Oi. Jarru ja sivulle. Näin. Ja sit Tiina vähän autot raipalla kanssa. Oi. Nipa ja Jaska riittää. Voitte siirtää hetkeksi käyntiin. Hyvä Irina. Oikein hienosti. Säilytät vaan sen saman väistön. Kato vähän peilistä miltä näyttää. Jarrutat ja sivulle ja käytä vähän raippaa-apuna. Oi. Hyvä Irina, taputa ja riittää. Viljalle riittää kans. Sitten vielä Bella ja Jatsi. Hyvä. Näin Anna, vaikka se ei oikein pääse sinne väistöön, niin silti sitä tekee vaan niin, että se vähän aukasit sieltä niitä jumeja. Oi ja Niina vähän raipalla autat. Pikkasen vielä sanot, että kyllä, hyvä. Noin. Oikein, hienosti. Sitten vaan Jatsi kanssa hetken kävellä. Se ei pääse sinne niinku yhtään astumaan. Teepäs tässä pätkä niinku toisinpäin, että sä väistytätkin niinku sisällä. Koska se oli tuohon toiseen. Niin. Pääsee vielä vähän työstää niitä hevosia. Voitte käyttää siellä pitkällä sivulla vaikka vähän sitä väistöä hyödyksi tai asetusta ulospäin, sisäänpäin. Hyvä nosto Irina. No ja Anna, nyt katot, että se niskahihna ei katoa sit näkyvistä, vaan se menee tarpeeksi reipasta laukkaa niin, että se pysyy se Bella siellä pohkeen edessä. No ja Niina. No ja Johanna, pidät sen vaan pohkeiden välissä.
espanjalaistyyppissä käytiin. Purittaa tuolta. Eikö se välillä te... Just näin. Ja Irina, asetat läpi sen laukkakoltin. Noin, et sä näet Roosan silmäkulmaa ja sierain kaarta sieltä. Hyvä. Hienosti laukkas Roosa reippaasti kokonaisen voltin. Ja anna ei liian hitaasti, vaan niin, että se niskahihna näkyy. Tuli koira täällä. Mä kyllä ensimmäisenä kiikutan tän hyväksi. Ja voidaan käyttää kumpaakin suuntaa, kunhan lupaatte olla törmäämättä. Teihin pitäisi asentaa sellaiset hyvät valot, että kaikki näkisivät, mistä menette. Ja muistat Irina tehdä aika pulleita reittejä niin, ettei se Roosa vähän pääse oikaisemaan niitä sun voltteja ja ympyröitä vaan sulla. No, ja siinä on aika hyvä. Eli vaan, että vähän vielä korvat on töttölöllä täällä päässä, mutta aika hyvin se näyttää jo rentoutuneen. Hyvä nipa siinä, just näin. Tosi kivasti rentoutuu. No niin Tiina, se jatsi oli tänään